fired up, bitch, you be probably out of me, too, hold on, probably out. And he can pump by, you take the lock up. Yes, in the mix, I want to hold on, boy, my piste, John TV, tu palama. Meitsi tuli tänne sanoi, ettei tarvi halata. Joo, ja koita soita mulle niin kuin mamis soittaa. Ja sano mitä vittu meitsi aikoo mamis voittaa. Yeah, sä voit saa vaikka sulla on Gucci kengät. Kun puhallaan, niin sä varmasti lennät. Kysyt mitä vittu asat tulee puhumaan. Asat sano, että kuulut sale jonnekin mikä maahan. Sä oot vittu laama. Meitsi katso, sä olet vittu lammas. Sulta puuttuu yksi vittu hammas. Kun katso sua vittu, katso vittu kampaa. Sä et oo ikin nähnyt sitä, koska et ikin harja hampaa. Joo, joo, sulla ei oo yhtään blingiä. Siksi koska mä oon täällä kingi, joo. Sä lagat, mikä sun pingi, joo. Sä oot oikeesti yksi iso hintti. Oh, älä sitä ota. Kuvaan, niin tiedätkö monta videoa, tiedätkö joku 5 eri videoa ja sit sitä yksi joka päivä droppaa niin kuin... Joo, kuten näette, mulla on uusi kamera ja tässä on pieniä testipätkiä, mitä mä oon ottanut Bailupaatista ja muista paikoista tällä kameralla. Tsekatkaa. Fit Nova, se just hyppäsi tähän, just kun mä aloitin nauhoittaa, sä haluat mukaan tähän. Se on kunnon Cloud Chase ja sä haluat heti tähän tube-videoon messiin, niin kuin kaikki muijatkin näin. Okei, okay. Kuunnelkaa, mä aloitan nyt tämän mun tubettamisen tällä videolla. Ja näettekö te, miten hieno laatu tässä on kaikki, koska mä ostin ihan kokonaan uuden kameran tubettamista varten. Mä aloitan, mun plääni on se, että mä aloitan tubettamisen testinä eka tässä XLST Movement kanavassa ja sit kun mä oon tarpeeksi luontevaa, niin mä teen uuden kanavan ja mä siirryn sinne ja me tehdään kaikkea hitohullua siellä. Mulla on plänissä, me tehdään kunnon oma kulttiarme ja me tehdään kunnon epic shit, you know, niin kuin vanhan slimmin laikoihin 2017, niin niin vanha, mutta you know. Okei, okay, anyway, tämän päivän keskusteluaiheena on brändivaatteet, tiiätsä, yksi juttu, mitä mä oon huomannut ja mä haluan kertoa teille. Että jos te näette joku kalliin vaatteen, mutta se näyttää halvalta, älä osta sitä. Jos sä näet halvan vaatteen, mikä näyttää kalliilta, niin todellakin osta se.
Mä annan teille esimerkkinä. Esimerkiksi toi mun takki, mikä te nyt oot, jos te seuraatte mun IG:tä, niin näette mun IG-kuvassa se mustavalkoinen takki. Näyttää tosi kalli, näyttää joltain tietysti Stockmannin ostetut jutulta. Mutta mä voin ylpeästi myöntää, että mä tilasin sen Wishistä joku 30. Okei? Okay? Siis mä en ymmärrä sitä, että niinku, ei se tietysti tarkoita automaattisesti, että on iso hinta, että se on hyvä. Jos se näyttää köyhältä, mun perussääntö on se, jos sä näet joku, tietysti, merkkivaatteen tai jonkun toisen räppärin tai artistin vaatteen, jossa kuvittele se vaate kirpputorin pöydällä, jos se sopii sinne, niin älä osta sitä, okei? Okay? Jos se ei sovi sinne, sit sä voit ostaa se. Mut sama juttu käy myös toistepäin, jos sä oot kirpparilla ja sä näet joku vaatte, mikä voi sopia jokin Gucciin sivuille tai jonkun toisen hyvän brändin sivuille tai kauppaan, sä voit nähdä sen siellä Stockmannista tai jotain, osta se. Se on mun... Ai saakeli, mitä sä nyt häiritset mun videon teko? Okei, okay, Nova, hei, mitä sä nyt teet siellä? Tää Nova on kyllä kasvanut aika hyvin, kun se on syönyt. Se syö enemmän kuin minä varmaan. Okei, okay. Oot sä nyt menossa mun pään päälle? No, mene. Noniin, saatiin tääkin videolle. Kattokaa, hyvät ystävät. Nova taisi viedä nyt tänkin video huomioon. Haluatko joku ostaa tämmösen hatu? Siihen kuuluu elävä kissa mukaan. Onko sulla mitään sanottavaa? Mä luen kaikki kommentit, joten jos teillä on jotain ideoita, mistä haluatte, että mä puhun näissä videoissa ja muuta, niin pistä tuohon alle, niin mä teen siitä video ja mä selitän teille. Mitäs kerran kiitos on? Tuossa on ainakin noin eka. Vittu, tää on suoraan musavideo, kamaa vittu. Okei, okay, kuten näkyy, kello on 4.20. Kello 4.20. Mitä? Joo. Mitä mieltä sä oot 2018 rapin tilassa? Suomi rapin tilassa. Mun mielestä tää on koko ajan kehittymässä oikein hyvä suunta ja koko ajan tulee uusia artisteja. Joka päivä joku Lil Keppi. Kohta tulee Lil Sammakko. Joka päivä kehittyy, joo. Okei, okay, kerro mulle mikä on sun mielestä tän vuoden paras rap-biisi. Ai rap-biisi. Suomalaiset artistit. 3-5. Jos sä haluat, laita semmonen vitonen ja muuta. Vittu tää äijä oikeesti. 3-5. Okei. Vast bangerin vissi. 3-5. Miss on cheese.